10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Aha, otetaan uudestaan. Sieltä puuttuu terähdys. Laitetaan sieltä autot paikalle. Pikkuhetki. No, otetaan sitten uudestaan kuuluu lähtöä. Lähdetään 10 sekunnista, niin ei tarvitse suoraan odotella niin paljon. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ja me lähdettiin sitten 6 lähtöä viemään sitten seuraava Salmela. 2 valkoista autoa, yksi näyttää pikkasen kaulaa. Salmela seuraa siinä perässä. Siinä on pieni jälkeen, kun tulee Linkki ja Tepona ja Luukkaan. Toinen Salmela sitten siinä on Saarinen, Lehto, Yli ja Ote. Siellä Tepona liiottaa suoraan päässyt. Luukkaan ja Salmela pääsee lähemmäs Linkkien kanssa. Itse parantuu siinä saa rauhassa yrittää ajaa Salmela 6 tai Salmela on 36 sekuntia tällä hetkellä. Ja takana Salmela Sami taistelee sitten Saarisella Eero päässä meidän Pitkäksellä. Saarisella ohittelee Lehto ei tuollainen. Linkkelä Salmela sai puolustavaa linjaa. Ja näin saa taas linjan tasan. Kärjessä Euroopassa on sekuntista, Linkkihän on 7,8. Joka on paljon perään, mutta Luukkaan Saarinen sitä ilmoittaa. Ja sitten tämä Sami ja Vesa kulkeestaan tietenkin. Mistä se lähti yhdenkin Samin autolle siellä suoraan toisella puolella. Ja katsotaan, että Vesa on 9 Samia täällä kesken. Kärkiautolla suoraan 6 Maltisen. Tässä näkyy meidän tuo keskiössä rampaa valkoinen auto ottaa siinä. Ohjailijat on kierroksella kiinni. Toisen sitten numero 1. Valkoinen auto tuolla keskialueella laittaa. Kolmantena tulee sitten numero 4. Roni Kinkkinen pääsuoralla liikkeelle siinä. Valkoinen keula, punainen perä. Saarinen, tällä hetkellä ero 27 sekuntia Linkkiselle Saarisella. Valkoinen auto tuolla suoralla lähtee, ja sitten siinä 6 tulee
2 minuuttia jäljellä. Seuraavaksi ja Israelille käytetään. Jäljessä ei ole tällä hetkellä haluttu 6 sekuntia, se on vähän saada 25 sekuntia. Katsotaan noin nousee siellä. Sitten on vähän vauhtia taas ilmasta 5 tuntia. Karppuvalkoja mistä 6 sekuntia. Sitten siinä opetin. Perät opetin ylikäytön taistelun viimeisistä sijasta. Niin kuin ollaan 3 sijaa siinä oikein tarpeen. Käydään on kasvanut sekuntiin, siellä aletaan 12.6 tulla. Kumpikin kärkkäys tulee, siellä ei ole kiinni. Siellä on kuultaa rahaa saareen, 4 perässä Luukkonen, Teponen, Leikko. Nyt on kärkimaa ihankin toisessaan ja siinä tulee Opetin ja Kierroksella ja Salmataan suoritettuu ja nyt se on kyllä kärkimaa. Justiin siihen samaan rykätkään. Sitä ottaa joka suuntaan. Pyörättää niin otetaan lisää salmaa. Aika täynnä, ajataan maaliin. Samassa järjestelmässä. Ja näin kaikki on